No joo. Selvä. Ihan lyhyet kommentit pelistä tästä. Ottaako vaikka vierasjoukkueen pelijohtaja? Joo. Ei kyllä niin en tiedä minne nuo jalat on meitä hävinnyt. Ei kyllä pystytty kamppailemaan tuolla niinku jalka- ja etenemispuolella kyllä ollenkaan. Että sitten se tekee nihkeeksi pelin, kun joutuu kovilla lyömään ja prosentit sitten tippuu väkisellä niiden kovien lyöntien kautta. Että just se, kun olisi 0-0 saatu piettyä tuossa ekalla jaksolla pitempään, niin siinä olisi ollut mahdollisuus vielä, niin se 1-2 pinnaa sieltä oltaisiin kyllä varmaan saatu, niin kuin tuossa toisella jaksolla saatiin, mutta oli kyllä, täytyy antaa arvostus tonne vastapuolelle, että todella kuivia vetoja, niin oli kyllä tällä ihan oikea kaveri on tuolla pressissä paikalla täällä kotijoukkojen puolelta. Ei kyllä pystytty taistelemaan, että pitää pistää pojat tuohon lampeen pariksi tuntia ensin likoamaan. Meillä on 2 peliä vielä viikonloppuna, 2 kotipeliä lauantai sunnuntai. Pitää jostain jalkoja kaivella. Kyllä. Muutama pelikin taitaa olla jollain vielä tuossa välissä. No niin. Pistää vähän pohtimaan. Kyllä. No sitten kotijoukkueen kommentit tästä illasta. No joo, se alku oli eka 3 vuoroparia vähän tunnusteltiin ja sitten lipasti onneksi läpähytti siitä kakkosajasta se tärkeän pinnan, että ei olisi paljon tarvinnut, että se olisi siitä vielä mennyt jokeen tai järvehen asti, mutta siitä se meidän peli käytännössä aukesi. Ulkona oltiin käytännössä samalla tasolla, mitä oltiin Ylivieskaskin, että siellä me ollaan hyviä tällä hetkellä ja siellä meidän pitääkin olla hyviä. Ja Nurmela ratkaisi sitten toisen jakson hienolla. Se oli kyllä vähän sellainen pieni selekkausvirhe, mutta onneksi sillä vähytti takaa läpi. Että kyllä niin sanottu kotiavaus, voitto, helpotus, heti pois apina seljästä, niin tästä on hyvä jatkaa. Kyllä. No sitten parhaat pelaajat sieltä Joensuun puolta ensin puheenvuoro. No joo, vähän tämmöiset yksittäiset huonot vuorot kyllä vähän ollut koko kauden se, että saatetaan pelata koko muu peli todella hyvää pesäpalloa ja sitten tulee se yksi vuoro ja sitten se maksaa meille paljon pisteitä. Missä ollaan siinä huono ja sitten siitä menee. Tuossa nyt toisella jaksolla niin ihan tasainen jakso. Siinä oli se yksi lyönti. Kaveri veti ajolehdessä viimeisellä. Taisi olla pikku väärä syöttö. Annoin sinne väärän syötön, niin vetäisi sitten pallon kuitenkin läpi. Ja 4 juoksua taululle ja itse ei tehty sitten liittä siihen. Ei siinä sen kummempaa. Kyllä. No mitäs sitten sieltä kotijoukkoon Antilla? No ei tässä mitään erikoista sanottavaa. Kaikkien nyt mäkin kun kanssa pelin. Joo, siinä lyhyesti ja ytimekkäästi. Niin Vimeosta näkee sitten lopulta paikalla. Kyllä. Ja sitten mitäs tuomariston kommentit pelistä? Ei mitään, mukava oli Vihellellä. Tiukka peli ja sillain. Alku huomas kyllä, että vähän oli nahkea alku molemmilla joukkueilla, mutta kyllä se rupesi vähän niin kuin näyttämään pesäpalloa. Se on kyllä kotijoukkueella, niin taisi vähän pientä jännityksen tuntua, vaikutti siltä, mutta en tiedä. Joo, mutta mukava peli oli ja onneksi ei vettä tullut. Niin. Joo, kyllä. Joo, olisi ollut kyllä kylmä tässä. Lakialla aina tuuloo, voisi sanoa näin, että täällä on vähän viileitä. Mutta hyvä täällä on pelata, kun on aukeita, että ei ole kovin paljon rajoitteita, että on tilaa lyödä sitten. Kyllä. Mutta oliko se lyhykäisyys sen siinä? Kyllä. Selvä. Kiitoksia kaikille. Noniin.